Niin, nyt tässä odottelemme tuolta pelaajia tulemaksi, ja tässä on karjalaisen toimittaja Jani Leinonen tässä kulman takana, ja katsotaan ammattitoimittajan työskentelyä hieman tässä. Pääsemme vakoilemaan. Punamusta haastattelu tässä samalla. Joo, sinusta on tullut aikamoinen maalitykki näköjään, että toisessa ottelussa peräkkäin teit maalin tuossa. No ensimmäiset 16 peliä vai 15 peliä aika nihkeetä oli tossa. Hyvä, että tulee nyt onnistumiseen, että itse luottamusta ruokkii. Että... Mutta varmaan mukava, että nelosketjussa olet aika paljon pelannut, mutta kuitenkin tosi tasaisesti peluuttaa porukkaa. Kyllä sitten... siinä on päässyt, että välillä tulee vähän erikoistilanteita, jos on niin pitempiä huilia tälleen, mutta niin käydään sitten omat vaihot, mitä tulee, niin yritetään ne hoitaa sitten hyvin sieltä alta pois. No ootkos muuten tyytyväinen tähän alkukautteen omalta osalta sitten? Sieltä Lieksasta tulit. Nyt on vähän paremmin mennyt tässä viime aikoina, että oli vaikeatakin oli tossa, että paremminkin pystyy menemään. Että... Vielä enemmän maaleja. No, toivottavasti tulee, että ei ole tässä sitten kaikki maalit tältä kauelta. Että... No. Näin tässä joukkueena nyt oli semmoinen vähän hallitumpi esitys, kuin vaikka viikko sitten. Oli ihan ehjä esitys ja jaksettiin painaa hyvällä jalalla koko peli sitten, että oliko se viime viikon loppuna sitten, niin justiinsa hyydyttiin vähän sinne jalka tuli. Et meillä on monesti käynyt nyt niin, että kaverit tulee viimeisessä erässä ohi tai mennään jatkoajallekin ja sitten hävitään peli, että vaikka ollaan johossa menty viimeiseen erään. Niin. Joo, mutta mun mielestä enemmän ollut sitä, että vauhtihan teillä on hirveästi, mutta järki välillä puuttuu, niin, mutta no, nyt oli hallittu. Niin, hallittu ja kiekkokontrolli oli ihan ok. Sille, että nyt ei tullut semmoisia hirveitä tiputuksia omiin ja sitten menetelty siellä kiekkoa. Että yksi pakkipakkia lähdettiin ylöspäin kääntämään. No. Eka erässä erätauolla oli vähän puhetta siitä, että... No. Ja ei tarvii nelosketjussakaan purkkaa vaan kiekko, että sielläkin niin, saa yrittää kiekon kanssa. Saa yrittää, sitä on kannustettukin, että yritetään kiekon kanssa tehdäkin jotain. Että... No, kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Näin sitä karjalainen tarjoaa meille.